Eli vapauttavissa keskusteluissa sä voit käyttää mua sun mielen roskiksena ja syleksiä pois sieltä alitajuisia kokemuksia, ajatuksia, ristiriitaisia tämmöisiä köntsiä, mitä milloinkin lähtee vasten sitä sun omaa arkea, vasten sun läheisiä, vasten niitä ihmisiä, jotka siinä sun elämässäsi nyt milloinkin sitten on läsnä. Niitä vastenhan me aina se oma työmme tehdään. Mutta on ihan fiksu soittaa ja ottaa apua vastaan, koska ne meidän läheiset ei ole todellakaan niitä parhaita kuuntelijoita, koska se on liian lähellä ja he harva on ehkä oppinut myöskään kuuntelemaan tällä tavalla, mistä mä puhun. Mutta tämä on se, mitä mä haluan tarjota, koska tämä on se, mistä mä oon saanut itse apua ihan valtavasti. Ja jotenkin selkeä, kun mä löysin tämän, niin mä en ole kyllä muuta kaivannut. Eikä mikään ole tuntunut niin kuin vetävän tälle vertoja. Ja se johtuu siitä, että tässä on oikeasti kyse autenttisuudesta. Ei ole kyse siitä, että sä esität jotain henkistä ihmistä tai että sä esität sitä, että sulla on mielessä rauha. Sä et laita mitään Jeesus-naamaria naamalle, vaan niin kuin melkein hullummaksi muutut siinä mielessä, että niin kuin alat todella purkaa niitä sun kokemuksiasi ja tunteita ja annat kaikenlaisten juttujen nousta ja puhut niitä pois, otat siihen apua vastaan ja annat sen rauhan laajata siellä sun omassa mielessä. Koska se todella laajenee. Ja sulle tulee sellainen niin kuin uskollinen itsellesi ja sun omalle sisimmälle. Sua on tosi vaikea manipuloida siinä kohtaa. Esimerkiksi. Sä et enää miellytä samaan tapaan ihmisiä. Sulla saattaa siitä johtuen kyllä sitten mennä ihmissuhdekuviot uusiksi. Mutta ehkä se kertoo jotain siitä, että minkä tyyppisiä ihmissuhdekuvioita ne oli. Jos piti miellyttää tai jotenkin niin kuin itsensä panna linttaan niissä ollakseen. Se on aika ehkä klassinen henkinen polku jollain tavalla ajateltuna. Mutta hyvä puoli siinä on se, että sitä ei tarvitse tehdä yksin, sitä ei tarvitse tehdä vuorilla, eikä tarvitse suorittaa mitään erikoisriittejä. Riittää, että elää omaa arkea ja puhuu pois ristiriida-ajatuksia aina silloin, kun ne niin kuin vaivaa ja tulee semmoinen olo, että nyt mä soitan